Heipä hei! Tässä esittelyssä kerron hieman Connectista, perusteista ja aikajanasta. Mikä on Node? Miten voit hyödyntää sitä? Entä lohkoketjut ja markkinat, miltä ne näyttävät? Miten nämä Connectin projektit voivat auttaa ihmisiä reaalimaailmassa? Ja miten sä voit tienata Nodella? Miten mukavaan ja joustavaan mahdollisuuteen voit päästä mukaan? Lähdetäpä katselemaan! Ensinnäkin mä haluan sanoa tässä näin, että tässä esitetyt esimerkit ovat vain tiedoksi, eivätkä ne millään tavalla edusta lupausta mahdollisista tuloista. Sun kannattaa tehdä omat tutkimukset ja arvioinnit ennen kuin hankit lohkoketjuprojektissa olevia nodeja. Ja muistutus vielä, että lohkoketjuihin ja kryptovaluuttaan liittyvät mahdollisuudet sisältävät aina riskejä, joita on vaikea hallita. No mikä Connect sitten on? No, yksinkertaisesti se rakentuu kolmesta palikasta. Se on ensinnäkin maailmanlaajuisesti hajautettu yhteisö. Se on sosiaalinen alusta lohkoketjussa. Ja lisäksi Connect on eräällä tavalla tämmöinen työkalu, jolla on helppo yhdistyä eri lohkoketjuihin. Ja totta kai yritys on USA:sta lähtöisin ja pääkonttori on Utahissa Salt Lake Cityssä. Itse asiassa Connectin ovelle koputtelee tosi moni yritys, joka haluaa viedä bisneksensä lohkoketjuun. Eli Connect yhdistää yhteisön voiman uraa uurtaviin projekteihin. Eli nämä ovat reaalimaailman projekteja. Kerron niistä kohta lisää. Ja mikä tämmöinen älysovellus, Node tai Smart Node oikein on? Ja miten se yhdistää sinut lohkoketjuun? Eli tämä on uudenlaista teknologiaa, uusi innovaatio. Ne ovat kuin ohjelmia tai sovelluksia, joita voidaan käyttää ihan tavallisissa laitteissa, kuten esimerkiksi tällaisessa henkilökohtaisessa tietokoneessa tai läppärissä. Tai sitten virtuaalipalvelimilla. No, pikkasen minusta ja miehestäni, kun olemme tehneet tätä työtä. Eli aloitimme syyskuussa 2021. Meillä ei ollut valtavasti ymmärrystä lohkoketjuista, saati nodeista. Olimme kuulleet todella vähän tai emme oikeastaan juurikaan. Mutta me kiinnostuimme tästä mahdollisuudesta. Meillä tuli siellä hyvä, vahva tiimi oli ja kutsuja oli sellainen, johon me luotimme ja tunsimme hänet pitemmän ajan takaa. Ja lisäksi nämä projektit olivat tosi mielenkiintoisia. Eli tuli semmoinen halu lähteä mukaan. Hei, nyt tämä mahdollisuus pitää katsoa, koska uutta teknologiaa kun kehitetään, niin siellä voi olla massiivisia mahdollisuuksia. Ja kaiken lisäksi oli niin helppo aloittaa. Tämä on todella helppo aloittaa. Ja mitä me nähdään tässä, niin tässä on mahdollisuus vuosikymmeneksi. Ja lisäksi voit automaattisesti saada näitä palkkioita nodeilla, jos et halua jakaa tätä tietoa eteenpäin. Mutta jos jaat tietoa eteenpäin, totta kai voit saada vielä suurempia palkkioita lohkoketjussa, koska mitä enemmän sulla on tuttuja lohkoketjussa mukana, niin Connect palkitsee sinua siitä. Hyötyjä lohkoketjusta. Ensinnäkin niitä voi käyttää vaikka millä tavalla. Ja Connect on yksi tällainen. Eli tämä on autonominen organisaatio. Kun se on lohkoketjussa, kaikki toimii älysopimusten mukaisesti ja se toimii automaattisesti siellä. Mutta ensinnäkin lohkoketjut säästävät aikaa, ne on luotettavia, niitä ei voi väärentää, ne on todella tietoturvallisia. Eli lohkoketjuja käytetään aivan valtavasti erilaisiin mahdollisuuksiin. Esimerkiksi vaikka yliopistojen todistusten säilymiseen tai terveystietojen säilymiseen. Voit tutkia esimerkiksi netistä, se on pullollaan tietoa lohkoketjusta. Esimerkiksi Wikipediasta löytyy helposti tietoa. Suosittelen tutustumaan. No, lohkoketjumarkkinoiden kasvuennuste, se on aika massiivinen. En tiedä, katsotko jääkiekkoa, mutta tämä muistuttaa pikkasen jääkiekkomailaa. Eli todella jyrkkä käyrä. Ja tässä on tutkimus helmikuulta 2022 ja tämän mukaan nämä lohkoketjumarkkinat kasvaa 84% joka vuosi, eli sen edellisen vuoden päälle. Sen takia tämä käyrä on niin jyrkästi nouseva.
Ja me olemme aika alkuvaiheessa nyt 2022, vaikkakin lohkoketjuprojekteja on paljon, mutta suuret yritykset, menestyneet yritykset sijoittavat paljon lohkoketjuteknologiaan. No, mikä on Connect? Eli miten se lähti? Miten kaikki alkoi? Itse asiassa Green, Connect ja Arcade, eli tämä on entinen Gaala, tämä Arcade, ennen nimenmuutosta. Ne aloitti kaikki samassa huoneessa ja ne käyttää samaa ydintekniikkaa nodejen ja lompakkojen kanssa. Ja kun Gaala alkoi saada paljon huomiota, itse asiassa siitä tuli aivan massiivinen menestystarina, niin heillä on nyt oma tekniikkaa ja niiden nodet tulee samasta juurikoodista kuin Connectin ja Greenin. Ja yksi Gaalan tärkeimmistä sijoitteista ja perustajista, Wright Thurston, on myös näiden ekosysteemien perustaja. Mukaan lukee Blue, mä kerron kohta niistä lisää, niistä muista. Eli me noudatetaan kaikki samanlaista kaavaa kuin Gaala, luodaan omia tiimejä ja omaa tekniikkaa ja muututaan itsenäisimmäksi. Tässä hieman kuvia perustajasta, kun aina kysytään, että ketä ne perustajat ovat. Eli Wright Thurston, josta äsken kerroin, Stefan Miller on presidentti tässä Connectissa, ja tässä on muutamia niitä yhteistyökumppaneita, jotka lähtivät sitten rakentamaan tätä uutta yhteisöä, tätä Connectin yhteisöä, johon mekin sitten tultiin mukaan viime syyskuussa. Lohkoketjun yhdistyminen on todella helppoa Connectin noden avulla. Sun ei tarvitse olla todellakaan mikään IT-ammattilainen, vaan Connect tuo tämän edistyksellisen innovaation ihan meidän tavallisten ihmisten ulottuville. Ja jos tykkäät, että tämä systeemi on sinusta hyvä ja tämä video on hyvä, niin liity Connectin social media kaveriksemme tästä QR-koodista, jos sinä et ole vielä liittynyt eikä sinulla ole omaa Connectoria. Niin pääset meidän tiimiin ja me voimme opastaa sinut henkilökohtaisesti alkuun tai voit katsoa näitä videoita. Mitä nämä nodet oikeasti on? No nodeja on kahdenlaisia. On nodet ja smart nodet. Ja tästä nyt ymmärtää heti, että tämä tavallinen node ei ole läheskään niin tehokas kuin smart node. Kun sinä omistat nodeja, niin sinä saat päivittäin lohkoketjupalkkioita. Eli jokainen node on kuin mini-yritys ja se tarjoaa jatkuvaa ansaintapotentiaalia. Ja sinä voit pitää näitä nodeja tietokoneellasi tai käyttää edullisia virtual private server -alustoja, jotka suorittavat työn sinun puolesta. Ja sitten smart node on siinä erityinen, että myös sen arvo nousee. Esimerkiksi Gaala noden lähtöhinta oli pari vuotta sitten noin $500. Nyt yksi node, smart node, maksaa lähes $100,000. Eli mitä enemmän niitä nodeja ostetaan, smart nodeja, sen enemmän niiden hinta nousee, eli dollarilla per node, smart node. Ja tällä smart nodeilla saat siis parempia palkkioita verrattuna tavalliseen nodeen. Ja myös Connectissa tällä smart nodeilla sinä liityt tällaiseen yhteisön pooliin ja voit saada siitä liikevaihdosta myös palkkioita. Ja niitä jaetaan kuukausittain. No tässä on hieman valokuvaa siitä tai visiota siitä, mitä projekteja Connectilla on nyt menossa, mutta sinun kannattaa oppia niistä vähän lisää ja kerron niistä kohta lisää, kun siellä saattaa olla sellaisia projekteja, jotka kiinnostaa sinua enemmän, ne on lähempänä sinun sydäntä kuin joku toinen. Ja kuitenkin nämä Connectin nodet ostetaan aina Connectista suoraan, ei tuolta projektin sivulta, koska jos ostat projektin sivulta suoraan nodeja, niin sä menetät 50% mahdollisista palkkioista. No sitä ei kannata tehdä. No mennään tähän Greeniin, joka on kaikista vahvin. Eli mitä se Green oikeasti tekee? Sähkön tuotannolle saman, mitä Bitcoin teki talousmaailmalle. Näin se toimii tämä Green. Eli noden omistajat ansaitsevat näitä digitaalisia palkkioita auttamalla luomaan ensimmäisen hajautetun sähköverkon. Ja Green toimii tällä lohkoketjussa Proof of Power -protokollan avulla. Se on vähän erilainen. Joka lohkoketjussa on oma protokolla, niin tämä on Proof of Power, eli se mittaa sitä virtaa. Ja tässä uudessa tilassa sitä voidaan pitää digitaalisesti, siirtää ja jakaa. Ja Green kannustaa meitä yksilöitä, pieniä ja keskisuuria yrityksiä tai monikansallisia yrityksiä tai jopa valtioita tai julkisia laitoksia tekemään teollisen mittakaavan vihreästä energiasta vihdoinkin todellisuutta.
Tässä on tulossa massiivisia juttuja tämän Greenin suhteen, mutta niistä myöhemmin lisää. Ja Green lohkoketju kehitettiin edistämään uusiutuvan energian maailmanlaajuista käyttöönottoa. Sitten Switch-lohkoketju. Eli Switch on sellainen, sen avulla vaihtaa saumattomasti digitaalisten resurssien mukaan lukien Bitcoin, Ethereum, Gala, Green ja BAT välillä. Ja myös muidenkin Connectin projektien tokeneiden kolikoiden välillä. Ja sä voit käyttää niitä miljoonissa myyntipisteissä eri puolilla maailmaa. Eli voit hallita sitä sinun kryptovarallisuutta Switch Reward-sovelluksella. Ja käyttää niitä sitten omalla Switch Visa Debit -kortilla. Switchin avulla voit tallentaa, lähettää, vaihtaa ja kuluttaa kaikki yhdellä sovelluksella. Ja tossa on verkkosivu, josta voit päästä katsomaan ja lukemaan lisää. Blue-lohkoketju. Blue on spesiaali. Se yhdistää terveydenhuollon ja lohkoketjuteknologian käyttämällä älykkäitä sopimuksia varmistaakseen kaikki liiketoimit, jotka kannustaa sen yhteisöä tekemään terveellisiä valintoja. Ajattele, kun lähdet lenkille, voit ansaita Blue-tokeneita, tai kun syöt hyvin, voit saada niitä. Eli tässä saadaan digitaalisia palkkioita terveellisistä aktiviteeteista. Ja kertyneet nämä Blue-palkkiot voidaan käyttää jopa jäsenten terveydenhuollon tukemiseen. Tämä on aivan loistava. BlueUnited.com, sieltä löytyy lisää. Ja sitten Element. Element todellakin ravistelee kaivostoimintaa. Ensinnäkin se ajatus on siinä se, että ne jalometallit, kulta ja hopea ja muut, kun ne jätetään maahan, ovat paljon arvokkaampia kuin että ne nostetaan sinne holveihin ja pidetään siellä holveissa ympäri maailmaa. Eikö se maaperä ole parempi paikka säilyttää sitä kultaa? Voit tutustua enemmän verkkosivuilla. No sitten nämä Noden tuottamat palkkiot. Kuinka paljon niitä saa? Se riippuu muutamasta muuttuvasta asiasta. Ensinnäkin, kuinka monta nodea on yhtä aikaa lohkoketjussa aktiivisena? Ja kuinka monta tokenia on jaossa kyseisenä vuonna? Tuossa oikealla puolella sanotaan, että 50 miljardia tokenia jaetaan projektikohtaisesti. Ja niistä puolet jaetaan ensimmäisenä vuonna, eli 25 miljardia. Seuraavana vuonna 12,5 miljardia. Ja näin se jaettava osuus puolitetaan vuosittain. Eli mitä aikaisemmassa vaiheessa pääset projektiin mukaan, esimerkiksi ensimmäisenä vuonna, ja ihan heti kun projekti avataan, niin silloin sinulla on mahdollisuus ansaita niitä tokeneita valtava määrä. Esimerkiksi kuukaudessa 1 000 000 000 tokenia. Kun tällä hetkellä esimerkiksi Green, joka on 3. vuotta, niin yhdellä smartnodella saa alle 700 tokenia päivässä. Ja kannattaa huomioida myös, että smartnodeja on myynnissä vain 100 000 per projekti. Ja me ei voida arvioida sen, että mikä niiden kolikoiden arvo on. Mutta me voidaan verrata Gaalaan, missä vaiheessa se on menossa, kun se on tämmöinen hittimenestys ja samalla konseptilla toimitaan. No ensinnäkin tässä on joustava ansaintamalli. Eli sä voit sitoutua siltä pohjalta, kun itse haluat. Otat sen noden, aloitat nodella, pistät ne pyörimään aktiiviseksi sinne lohkoketjuun, annat niiden olla ja saat päivittäin palkkioita. Tai sä voit ostaa smartnoden tai korottaa vähitellen kuukausi kuukaudelta niin, että saat smartnoden kasaan ja saat sitä kautta enemmän niitä tokeneita. Voit ottaa useampaan projektiin osaa tai vaikka vaan yhteen, itse päätät, mutta me emme voi luvata, että joku projekti on suurempi kuin joku toinen, koska me ei voida tietää eikä me olla ennustettu. Mutta tällä hetkellä edullisin smartnode on Win Smartnode, joka on Connectin oma smartnode. Ja josta arvioidaan, että siitä tulee kaikista suurin. Eli tässä henkilökohtaisesti voi suositella sitä, mutta itse päätät, mitä teet. Ja sä voit tarttua tähän mahdollisuuteen ja oppia lisää matkan varrella. Ja suosittelen, että katsot näitä videoita, mitä meillä tällä kanavalla on, että tiedät enemmän näistä projekteista ja osallistut myös meidän webinaareihin, joita meillä on aina keskiviikkoisin. Ja todellakin toivon, että voisit osallistua jatkossa webinaareihin ja oppia lisää. Ja tätä systeemiä ei tarvitse opetella heti alussa täydellisesti, vaan
hankit naden, panet sen toiminnan ja sitten opit siinä matkan varrella, koska tämä on hyvin helppoa. Katso näistä videoista, miten se node toimii. Se on todella hyvin yksinkertaista. Ja kiitos, että katsoit tämän videon. Nähdään seuraavassa videossa ja tilaathan meidän YouTube-kanavamme. Ja mikäli innostut asiasta, niin tässä lisätietoina on meidän liittymislinkki tai sitten klikkaa QR-koodista, niin pääset mukaan meidän tiimiin ja opastamme sinut henkilökohtaisesti aloittamaan. Kiitos, mahtavaa päivänjatkoa ja eiköhän lähdetä nodettamaan. Moi moi!